Hello. Okei, Strappa 3 täällä taas ja AS. Hei. Ja paska. Aloitetaan. Minä tässä olen. Hei, minä olen tässä. Hei. Ota. Mä annan sille pusun. Niin, Se on hyvä onnen pusu. Ei, hyvä on. Tapa! Murhaa! Vetä pois. Minä sain sen. Mikä tuo oli? Ai vittu, siinä oli... Mistä se siinä tuli? Se oli siinä. Mä panen sitä. Mä paistinpannulla vittu hakkasen. Vittu, nyt Miten tänne. niitä ihme achievementteja saa, että joku ihme kuva toiselle? Kun en minä oo koskaan saanut niitä, vaikka mä otan kuvia paljon ihmisistä. Heiluttaessani heille kättä. Ei helottaa. Vittu, mistä helvetistä se... Mä en nyt osu, jos... Se olis osunut, jos toi ei ois tappanut mua! Nyt jumalauta! Nyt vittu. Niskat on kyllä aika hieno asia. Siis mennä. Mänkki. Vittu, jotain sinne päin. Mä. Tuo vittu yksi menee mutta tuonne siniseltä tuonne niitten alustalle ja pyssyy siellä niinku siihen asti kun se kuollut. Voi vittu, perkele. Se minkä mä meinasin tappaa. Mä haluan panna sen. Täällä on joku ylhäällä. Mene! Mä haluan pannua sen. Mä pannun sitä. Mä en täällä vaan killstreakia vedä. Mitäpäs sä teet? No tapoin täältä päältä joku äijä, joka oli yrittänyt. Melkein sai tämän meidän alustan. Ei muuta. Ai jää, no. No, ois se. Oi vittu, tää oli muuten paska idea. Au. Niin olikin. Mutta meikä niinku ensin mietin ihan hirveän kauan, että niinku sen vieressä oli juoksenteli siinä. Mietin silleen, että kummalla mä tapaan sen. No aijaa. Just oli ampumassa. Mietin, että kummalla mä tapaan sen. Meleellä vai niin tuolla sniperilla. Me juoksentelin sitten melee kädessä sen kanssa siellä ja sitten meikä vaihdoin vaan sniperi ja ammuin sen. Niin, se on kyllä aika paljon helpompi tapa. Tuonne muuten meni joskus tonne... melee toimii paremmin. Oi perkele. Oi mikä missään. Siellä alustalla on taas. Pointilla. Mikä? Oi! Mä en koskaan ehdi ampua. Se pitää ennakoida meillä ne ampuu. Ei vaan siis toi scoutti tuli just. Niin. Mä aina painan just kun mä kuolen, niin mä painan. Tarvitsee tappaa puu. Mitä? Mä en osu näihin scoutteihin koskaan. Muuten hyvä. Ne on vittu nopeita. Ja niin, ja ne pystyy ampua sille vaan pum. Niin se oli siinä. Ja kun ne pystyy vittu hyppimään, niillä on niin vitu isot loikat, että... Meikä rupesin hyppiä silleen scoutti-tyylillä vaan täällä. Au. Sit mä muistin, että mä en oo scoutti. Sitten tuli No vittu, nyt mä oon sininen taas. No jaa. Täältä häippii taas porukkaan sairaan. No ainakin sä pääsit voittajien puolelle. Meikällä yleensä käy just väärinpäin, mutta mä joudun häviäjien puolelle aina. Sinne meni toinen. Jumalauta. Ei osu ihan... No. Jei! Just sitä meni voittajien puolelle. Jei! No. Jei! Mutta tosiaan, elikkäs... jotkut ehkä saattaa muistaa mut vanhasta Fake Pit Gamingistä, koska jos tänne nyt tulee niitä vanhoja katsojia. Minä olen uusi. Joten se poistettiin by Google, koska mä erehdyin yhdistämään sen Google Plussaan. Joten se teki mulle hieno uuden kanava ja sit mä olin silleen, että ei. Ja lopetin koko YouTuben. Ja nyt me ollaan liitetty yhteen ASN kanssa ja minä pelastin ASN tossa, niin, koska se ei keksinyt nimeä ja oli ihan paska ja nyt mä sain uuden syrjintäkohteen tässä kivasti. Oskari Joppoa ei tarvita enää. Jumalauta. No. Minua et syrji, saatana. Minä syrjin sinut. Minä poistan muuten kanavan. Minä poistan muuten kanavan. Mutta tosiaan jo. Siinä on hieno tarina. Tarina oli hieno. Nyt lapsoset nukkumaan. Ui, tuo oli jotain. Sä olit. Ei juuri ennen kuolemaasi. Juuri ennen kuolemaasi, kun teillä oli taas tuolla pointilla joku. Mulla on vaan 12 pistettä. Miten tämä on? Minulla on 19. Olisi tämä on kuvata silloin joskus, kun hienosti... Olisi pitänyt silloin jo tehdä tämä kanava ja äkkiä ruveta kuvaamaan, kun osasin vielä. Vittu. Tapahtuvat jotain. Aika hieno. Tipuin tosta ton ihmeen seinän taakse ja ammuin no-scopin tosta. Oot sä toi mikä hakkaa tuolla? Minäpä no ei taas. Ärsyttävää tuo paska.
Jumalauta, sä siinä. itses. Mikä tapaa sillä aikaa näitä muita täällä? Joo, mä ammun sen. Ihan tyhmä tuo. Pitäisikö vaihtaa tuohon? Eli Se- täällä se- servulla ilmeisesti joku modi, joka tekee tästä Niin. Darwin's Danger sieltissä sellaisen, että ei voi kuolla yhteen hittiin Joo. mistään. Ai saatana. Edes, koska normaalisti se on vaan headshot, mutta se ei kuole vaikka osuisi minne. Yhdestä Niin, taas ei ehkä modi, mutta saattaa olla bugi myös. lukar. Minun mielestä sen pitäisi olla, koska jos se olisi Koska- bugi, niin ei se olisi sellainen säännöllinen, se olisi silloin vain joskus. Niin, totta. Tai voisi olla tietysti, jos ne on sekoittanut noita kamoja. Nämä, siis ihan Valve. Mm. Perkele. Tästä saa damaa. Tästä saa bullet damakea. Ei, tuhma. Ei vaan hetkonen. Ei täällä kyllä. Ei mitään, ihan saa. Ei. Mä en jaksa tutkia, se vaan toimii niin. Miksi mä en saa sitä? Noin. Se vaan toimii niin joten. Annetaan olla ja olla ihan hiljaa siitä. Se toimii. Niin se toimii. Se toimii vaan niin, että jää aina 7 eloa. Ei tarvii olla mitään syytä. Ei. Kaikkea ei aina löydy syytä. Ei, aina ei löydy syitä kaikkeen. Oot sä tuolla kaukana? Missä? En. Näet. Sillä on nukutuskivääri, joten ei. Noin, siinä mä. Ei, mulla on tuo... Tuo mulla ei, on- minkä mä äsken tapoin. Niin. Missä vitussa ne on mukaan? Mä oon tornin päällä tällä hetkellä. Oi, perkele! Oh yeah! Vitsi, toi oli hieno tappo. Toi ampui sua ja mä finalisti lopetin. Ei vittu. Että mä oon tornin päällä. Ei jumalauta. Mä olin just juoksemassa, sit mä näin sen scoutin. Silleen tuli semmonen olo, että voi vittu. Sniperointi on kyllä kivaa nyt, kun se osaa vähän paremmin. Ei! Ei jumalauta, mäkin olisin saanut sen. Oli ampumassa sua. Ne. Ei. Vitsi, kun en saa mitään hyvää kamaa. Mä oon sniperikamaa. Sitten mä voisin craftata siitä kokkaan. Tämän hienon aseen. Paitsi sellaisen, josta olisi oikein hyötyä. Ei siellä. Ai, sillä on äijä. Aijaa, mitä vittua, nyt sullakin on tuo. 7. Se oikeesti, se sullakin on on niin tuo. hyvä. No, sit mä laitoin sen ajat sitten. Se vissiin Ai viimeksi jaa. osui, tai siis se äijä vissiin osui niin headshotilla. Tai sitten se tähtäs tarpeeksi kauan. Ui, tuo oli kyllä aika nätti. Mä vähän veikkaan, että se on silleen, jos sä tähtäät tarpeeksi kauan. Niin... Ei, tule tänne, tule takaisin tänne. Ai, vittu. Mä pysyin siinä aika pitkään siis, taisi vaan ampua, mutta Joo, mutta kun mä latasin, niin... ei kannata ladata. Ei kannata, pitää Työnnät vaan sen panoksen sinne ja oot hiljaa. No, kyllä ois osunut muuten. Ihme. Pitäisikö mun aloittaa tälle kanavalle uusi Sims? Ei tarvii, koska mä paskoin viimeksi sen saveen. No, ei, mulla on vittu. Nyt mä oon punaisilla. Hei, olen punainen. Nyt mä en voi tappaa sua enää. Niin, Meillä on alivoima muuten. niin on. Tule... Minä panen sun. Anna kun mä panen sun. Vitsi, Anna mä luulin, että mä osuin siihen. Oiskin ollut. Mä vaan panin sitä. Mm. Ja jos joku ittelee miksi se panna, niin mulla oli pannu ja mä vähän se hakkasin sitä, niin mä panin. Mä laitan tuohon semmosen nauramisen. Niin. Vittu, Laitan nyt ei semmoset hirveet nauruefektit siihen. Niin, Että vaikka sut- se ei ole edes hauska. Vittu, mä panen sitä uudestaan. Just siksi. Au. Mä pelastin sut. Ainakin melkein. Voin ne molemmat. Sä et kyennyt siihen. Nyt mä tapoin vielä ton. Oot sä ylpeä musta? Oon mä susta aika ylpeä nyt. Tuolla on muuten äijä. Se ampuu meitä. Sä tapoit 3/4. Sinne meni. 4/4. 4/4. Nyt sieltä tulee spaina joku äijä. Turhaa. Ei, perkele. Ui, en osunut. Tuu! Ei, miksi mä en osu siihen? Tyhmä peli. Hyvä, sä pelastit mut. Pelastitko vai kuolit sä? Mä kuolin, mutta sä pelastit mut silti. Sä tapoit sen. Ai Se on jaa, pelastaminen. Ei, Se on sama sehän- pelastaminen kuin meikällä. Mä tapoin ne vasta sitten, kun sä olit kuollut. Totta. Se on mahtava pelastus. Ai, saatana. Ei, me ollaan punaisilla. No ei muuten voitolla. Miksi me ei olla edes haettu ekkaa? Koska me ollaan liian laiskoja hakemaan edes tota Niin. ekkaa. Me vaan tapetaan. Niin, ja kun mä olin viimeksi tuolla, niin ne vaan ampui Ei, sinne. ei juma, ei. Mene, oha se kuoli jo. Ei, mikä tuo? Ei kuollut. Mitä ihmettä? Tuolta lensi Ai, ruumis. saatana. Täältä lensi ruumis ja ai niin mä en saa muuten enkkaa nyt. Mutta tuolta lensi ruumis, Scoutin ruumis, ja sitten se yhtäkkiä olikin elossa. Ei se kuoltu. Ei se missään vaiheessa kuoltu. Ainakin se näytti kuolleelta. Se lensi sillä niinku ragdolli. Ei oo. Outoa.
Sitten se osui maahan eikä tullut sieltä, sitten se vähän ajan päästä tuli. Sitä paitsi mä ammuin sitä. Voi vittu! Mitä vittu? Ihan varmasti pannaan liipasin. Nyt menee kyllä ihan jepa. Joo, sä Missä se ohitit olisi? putki. Se oli ääni, kun mä jäin jumiin tuohon. Se on pelottavaa. Se on pelottavaa. Siellä on muuten snipuu tuolla. Mä tiedän. Tai joku Mä löysin vissi. sen. Mä yritin nouskoutella sen, mutta ei onnistunut. Niin sitten skoupattu. Mäkin skouppasin tuolla. Tapahan ne sniput muuten ensimmäisenä, koska ne on aika... Joo, mä tapoin niitä snipuu. Tai niitä yhden on. snipun tuolta otin. Ainakin niillä on yksi snipu. Mutta siinä vaihtaa kyllä aika rutkan. Niillä oli vissiin 3 snipua ainakin äsken. Mä veikkaan, että ne on vähän niinku noobeja, koska ne vaihtelee koko ajan noita... Tuolla spy. Ei oo noobeja, koska Ne vaihtelee koko ajan noita Ei perkele. klasseja. Ei jos sä pelaa millään Ai, klassilla. ai jaa se spaita. Puhuttiin mä sen. Missä se on? Missä sä olit, kun se spy? Se mä olin siinä vihreällä, niitten puolella siinä vihreällä. No, Ei, eipä kun ne ruoho. sinne jää, joten... Tai ei ne edes pysy näkyy missä. Mä saan puhua tänään. En oo Mä pitkään en. puhunut. Niin, paitsi tänään koulu. Löysin! Ui! Just satuin kääntymään tonne. En osu edes. Just satuin kääntymään, niin Se muuttui näkyväksi. ylhäällä. Se Tai tornissa. Joo. Mutta siis just satuin kääntymään sinne, kun normaalisti vein vaan semmoista niin kuin 180 astetta. Vitussa se on. Yhteensä. Ei saatana. Se on niin näkymättä, onks niin? Varo. Se on kyllä siellä. Mä löysin Joo, sen. se oli Mä siellä. löysin Se sen. tippuu Mä alas. löysin sen. mä tippuu katsoin, kun tautuun se jalas. kävelee alas sieltä, että sä ammut mä. Se tiputtautui jalas. Niin. Se meni siihen tokalle tasanteelle. Ai Mutta saatana. onko siellä joku äijä vai onko se meidän? Siellä on meidän snipu. äijä? Ei, kun meikä on se snipu ja toi on soltia. Klipsit on hyviä. No miksi kun aina noi jättää meikät yksin tänne? Paras sieltä sun takan tuolle scoutti. Mä tapoin sen. Hyvä. Mistä Mä tapoin tuolla snipun kissulla. se sitten tuli oikein? Ei edes sniput mua näe, koska mä oon tässä keskellä. Ai ai, Jos sä oot joku kesken. tulee tänne, niin sitten ne pystyy ampumaan. Joo, mä tuun suojassa, mulla on Koska- 7 helo. Varsinkin jos se on scoutti. Oot sä toi oikein? Oot. On. Tuolta tulee snipu. Hei, tuohon tähän on keskelle nyt vähän aikaa. Ja mä tuun. Tuo oikein. Onko tuo oikein? Tuo On. Okei. Tuo on oikein. Olipas muuten. Se oli muuten aika hyvä. Oli aika hyvä. Mä Se oli hyppään ihan ne alas, Se koska oli mä sitä... kuolen. Mä jäin jumiin taas. Mä tapoin itteni. Mä vaan hyppään siihen alas sille. Kato, Ei, mulla on sillä 7 kaksi. heloa. Meikä hyppää alas myös. Ei kannata. Mulla on 12 elaa. Okei, Niin. varovasti. Näin. Sitten pääsin. Varovasti! Ei onnistunut. Se oli aika hieno temppu. Oli se aika. Mä katsoin kun se... Ai vittu, miten tuolla on noin hyvä liipasin sormi? Mä en tiedä, se on harjoitellut. Tai sit sillä on vaan hyvä päivä. Mm. Ei, nyt ne menee taas tonne. Minä just valtasin sen. Jumalauta. Ei, siellä on 2 sniperi. Ai siellä niitten... Niitten tokalla. Mä tapoin yhden niistä. Ai siellä ylhäälläkin joku on sitten. Ei. Tapoin se toisenkin. Ai niin. Meikä joskus löysin semmosen mahtavan niin 2D tai 8-bittisen TF2. Meidän pitäisi joskus kuvata sitä. Joo, se- Kunhan keksii miten sitä kuvataan, koska se, Pörkölö. jos sitä kuvaa, niin ne äänet tulee, ne äänet alkaa sekoittumaan. No. Ei! Mitä vittua? En mä tiedä miksi me feilattiin. Eikö se yleensä mä ollut silleen, että tässä tapahteni tulee se au. sudden death? Mitä? Että eikö tässä yleensä tullut se sudden death, jos Joo, ne on. jäänyt? Nyt se vissi on silleen, että eiku hei. Nee, Miten? Hävisikö molemmat vai me? En mä tiedä. Ne ampu kyllä meitä. Ei niin me hävittiin. Mitä? Meillä oli enemmän niitä, millä logiikalla? En kyllä nyt en ymmärrä. Nyt en ymmärrä. No, Server. ihan sama, me oltiin mestareita. Me oltiin mestareita.